tänä vuoden puolella on tulossa erittäin kovia pelejä. Ensisijaisesti tietenkin Assassin's Creed Unity ja Far Cry 4. Sen lisäksi meillä on The Crew -ajopeli, Assassin's Creed Rogue, nämä vanhemmille konsoleille ja myöhemmin PClle. Sitten meillä on Just Dance 2015 ja vielä sokerina kupin pohjalla tuo Rocksmith 2014 nykypäivän konsoleille. Joo, eli tosiaan Nintendoltahan tänä vuonna tulossa todella kova kattaus nyt jouluksi, eli meillä on ihan niin kuin suurimpana uutuutena juuri tätä varmistunut tämmöinen Super Smash Bros. Wii Ulle, ja julkaisupäivä on 28. marraskuuta. Ja kaikki Pokemon-fanit varmaan tietää tämän päivän, koska samana päivänä julkaistaan myös Pokemon Omega Ruby ja Alpha Sapphire Nintendo 3DSlle. Eli uutta Pokemonia sitten tämmöisiä remakeja näistä Game Boy Advance-klassikoista samana päivänä 28. marraskuuta. Ja siihen samaan saadaan sitten näitä ehkä niin kuin sanotaan Nintendo-fanien odottamia Amiibo-figureja. Eli tämmöisiä keräilyfigureita, joita tulee ensimmäisessä erässä 12 erilaista. Ja seuraava erä tulee sopivasti just ennen joulua, 19. joulukuuta. Eli siinä on sitten niinku yhteensä 18 erilaista figuuria. Saadaan sitten tämän Super Smash Bros. Wii Uun teemalla varustettuja figureita kauppoihin. Ja Xbox Onen pelataan uuden sukupolven parhaita pelejä. Muun muassa Halo, The Master Chief Collection, mikä sisältää 4 parasta Haloa, Master Chief mukana niissä kaikissa, remasteroituna 60 framea sekunnissa 1080p, yli 100 monipelikarttaa, Halo 5 Guardians monipeli beta, mikä alkaa joulukuun lopussa, ja sen päälle vielä katsella vähän Ridley Scottin uutta TV-tä, digitaalinen TV-sarja siinä yhdessä paketissa. Sunset Overdrive, maailman oikeasti siistein maailmanloppu käytännössä, värikästä meininkiä, sääntöjä, ei mitään sellaista meininkiä. Forza Horizon 2, uuden sukupolven tykeen autopeli, siinä rinnalla totta kai Forza Femma, eli molemmat toimii tosi näppärästi. Killer Instinct Season 2, ihan mahtavaa, pääsee jatkaa Killer Instinct-hahmoja, onko se 18 vuotta vanha jo toi Killer Instinct, pääsee pelaamaan niitä. Ja sitten totta kai niin meidän kolmannen partin pelit on ihan sikatärkeitä. Löytyy Advanced Warfare, pääsee pelaamaan uutta kodia, Assassin's Creed Unity, mitäs kaikkea muuta ihanaa, Far Cry 4 pääsee pelaamaan, totta kai FIFAt, NRit, NBAt. Tuossa on, niin paljon pelejä, että tässä ei ole mitään järkeä. Tämä on niin kuin ainoastaan, että se kysymys kuuluu vastakysymys, mistä saa aikaa ja rahaa näihin kaikkiin peleihin. Little Big Planet 3 tulee totta kai PS3 ja PS4, siinä on erittäin hyvä koko perheen peli. Säkkipoika on saanut uusia kavereita, siellä on Toggle, Scoopia ja Oddsockia. Enemmän sellaista kulmapelaamista, missä toiset pelaajat pystyy sitten auttamaan toisiaan ja ratkomaan näiden kenttien arvotuksia. Sitten SingStar tulee PS3 ja PS4, tulee 2 versioa itse asiassa. Tulee kansainvälinen Ultimate Party-versio sekä Suomi Bileet-versio, missä on kotimaisia biisejä. Sitten meidän hyvät kumppanit EA ja Activision tuo Ubisoftin kanssa, sieltä tulee Far Cry 4, Assassin's Creed Unity ja GTA Femmaa. Että kyllä siellä kova pelikattaus on loppuvuodelle vielä tulossa PS4. Ja alkuvuodesta tietysti Order 1886 ja Bloodborne. Eli toisin kuin ajopelit yleensä, jossa ajetaan tiukkoja ratoja ja on sitä ratakruisailua, niin The Crew tarjoaa sosiaalisen ajopelikokemuksen. Siinä on käytännössä koko Yhdysvallat tietenkin sopivaan pelimittakaavaan tiivistettynä, mikä tarkoittaa sitä, että ei nyt me ihan päiväkausia aja rannikolta rannikolle, mutta joka tapauksessa se vie aikaa ja se on mahdollista. Siellä on isoja kaupunkia mallinnettu, sen lisäksi siellä on paljon maastoa, eli se tarjoaa katuajoa, se tarjoaa tuommoista niinku maastoajoa, voidaan mennä metsäteillä ja vähän aavikoilla, vähän vuoristoisemmissakin maisemissa. Eli siellä on monenlaista aktiviteettia monenlaisissa ympäristöissä. On nopeita tämmöisiä ihan katuautoja, on olemassa ihan rata-autoja, autoja voidaan kustomoida, siihen menee maastokäyttöön ja näin poispäin. Maailma on siis täynnä satoja erilaisia aktiviteetteja, joista sä voit bongata omasi ihan kesken kruisailun tai vaikka kaverin kanssa sopimalla, että nyt mennään leikkiin vähän rosvoa ja poliisia. Ja koska se on avoin pelimaailma, mikä pyörii jatkuvasti verkossa, niin se tavallaan sen pelimaailma ei ole koskaan kuollut tai staattinen. Aina tapahtuu jotain, mutta viime kädessä itse pelaaja on niin vastuussa siitä, että mitä hän haluaa kokea. Joo, eli mä oon itse oikeastaan ajatellut sen niin, että sä oot päässyt testaamaan jo 3DSllä ne kaikki peruskontrollit, eli sä tiedät, miten se toimii. Moni totta kai Smash-fani tietää ihan niin kuin systeemit jo entuudestaan, mutta nyt on oikeastaan paras syy hankkia Smash Bros, koska se on ensimmäinen HD-versio. Siinä on kunnon nettipelituki, löytyy 8 pelaajan monipelituki, eli sä pystyt pelata jopa 8 pelaajaa samanaikaisesti.
tämmöisillä erillisillä adaptereilla voit yhdistää vaikkapa 8 Nintendo GameCuben ohjainta, jotka tulee myös erikseen saatavilla ja sitten myös tämän pelin kanssa tämmöisenä bundle-pakkauksena. Elikkä voisi sanoa, että tämä on niinku tämmöinen Smash Bros. Pelaajan unelmajoulu tänä vuonna, että löytyy paljon erilaisia vaihtoehtoja. No kyllähän se totta kai niinku se, että kun ne Halo, ajatellaan näin, Halo 2 julkaisusta on 10 vuotta aikaa ja Halot on legendaarisia, niin me nimenomaan haluttiin Halo 5 myötä, mikä saapuu ensi vuonna, niin tuoda ihmisille mahdollisuus, jotka ei välttämättä omistanut ensimmäistä boksia tai toistakaan Xbox 360, niin mahdollisuus käydä kaikki nämä samat Halot läpi, 1, 2, 3, 4, koko tarina, samaan aikaan kaikki monin pelit, saada niistä saavutukset ja se, että se tehdään uuden sukupolven loistossa, se näyttää ja tuntuu hyvältä. Ja yhden levyllä, eli saat sen päälle ja valitset, mitä sä pelaat. Kaikki mahdolliset niin kuin elementit, mitä Halossa on tuttu. Niin kyllähän siinä nyt on pelkästään se, niin kuin, että vanhoja muistoja, remasterointia, kaikki monin pelit, kaikki yhden levyllä, pääsee friendien kanssa pelaamaan. Mä luulen, että itse asiassa tuo varmaan sellaisen kilpailullisen myös niin kuin Halo-pelaamisen taas takaisin tähän näin. Että niin kuin, se olisi siis ehdottomasti omalla top 10 listalla niin kuin tyyliin kaikkia näköjään peleistä. Halo on aina, mutta se, että sä oot kaikki Halot yhden levyllä, come on, mahtavaa. Eli PlayStation TV on tällainen standalone konsoli, mikrokonsoli. Tulee noin 100 euroa maksamaan ja tähän voidaan käyttää PS Vitan pelejä, voidaan ladata netistä PS Toresta, PSP-klassikoita, PS1-pelejä. Ja se voidaan lyödä telkariin kiinni ja pelata DualShock 4 ja DualShock 3. Tämä tukee myös PS 4 Remote Play-toiminnallisuutta, eli jos kotona on kaksi telkkaria, PS TV voi olla toisessa telkkarissa ja jos pääasiallinen televisio on varattu, missä PS 4 on kiinni, niin voidaan vaan ottaa ohjaa matkaa, siirtyä esimerkiksi makuuhuoneen telkkari, missä on PlayStation TV, jatkaa PS 4 pelaamista siellä. Tavallaan Assassin's Creed Rogue, joka tulee nyt Xbox 360 ja Pleikka 3, niin se jatkaa tavallaan tätä Assassin's Creed 4, eli tämän Assassin's Creed 4 Black Flagin linjaa. Mutta tarina on käännetty sikäli nurinpäin, että perinteisesti Assassinit on ollut näitä templareita, eli temppeliritareita vastaan, ja jotka ovat olleet siis pelisarjan perinteinen pahis. No, Rogueissa taas asenta tosiaan käännetään niin päin, että pelaaja onkin templari, ja nämä Assassinit on niitä pahiksia. Eli tavallaan se pelin pitkä perustarina on ikään kuin käännetty nurin kurin. Rosvoista tuleekin poliiseja ja toisinpäin. Ja tosissaan se jatkaa tätä meritaistelulinjaa, mikä on Assassin's Creed 4:sta jo tuttu, joten he rakastivat näitä meritaisteluita ja laivalla menemistä, saavat jatkaa sitä Roguessa. Assassin's Creed Unity taas vie meidän vallankumouksen aikaan Ranskaan tuonne 1700-luvulle. Aikaan, jolloin Ranskassa myrskysi, kuten kaikki historiansa tietävät. Siellä myrskysi todella paljon ja siellä otettiin yhteen ja päite putoili giljotiinissa ja näin poispäin. No, kokonainen Ranskan keskus, eli Pariisi, on mallinnettu Assassin's Creed Unityin, jossa pelaaja hyppää sitten tämän assassinin housuihin niin sanotusti. Siinä nähdään vähän ehkä tämmöistä pientä rakkausdraamaa näiden kaikkien poliittisten myrskyjen ja tyrskyjen toimessa. Päite putoilee myös assassinien toimesta ja siellä on paljon sivutehtäviä, joilla voidaan sitten tutustua Pariisin saloihin. Nähdään sellaisia sivuhahmoja historian sivulta kuin Markisi de Sade tai Napoleon Bonaparte. Eli ikään kuin tämmöinen historia ja fiktio yhdistyy nätiksi kokonaisuudeksi ja tuo valtavan peliympäristön sitten tämän Pariisin muodossa tutkittavaksi. Eli Amiibo-figureista niin sen verran, että nämä on tosiaan niin kuin todella näyttävän näköisiä NFC-teknologialla toimivia figureita. Mielläni itse tämmöisiksi keräilyfigureiksi, jotka sä voit ottaa kaverille mukaan. Eli ne aloittaa niinku tasolla yksi ja sä voit ottaa kaverille mukaan figuurin, jatkaa sitä pelaamista ja sitten kehittää sitä, mitä enemmän se tulee sun mukaan. Treenaat sitä niinku matsien välissä, niin se voi nousta tasolle 50 saakka ja silloin se on jo niin kova taso, että pärjää varmasti niinku kovempiakin kaveria Amiibo-figureita vastaan. Että se on oikeastaan tämmönen niinku apuri pelaajalle, jonka sä voit ottaa mihin tahansa sä meetkin, että kaikki data tallentuu siihen itse figuuriin. Ja se toimii aluksi Wii Ulla ja sitten ensi vuoden puolella tulee Nintendo 3DS-tuki, eli sä pystyt jatkossa sitten erilliseen adapterin avulla siirtämään ne suoraan siihen Nintendo 3DS:n Smashiin ja muihin tuleviin peleihin, jotka tukee tätä Amiibo-teknologiaa. Quantum Break siis. Tarviiks muuta sanoa? Remedy, mä oon aina niinku mad respect Remedylle, tehnyt mahtavia pelejä, Alan Wakeit, Max Payneit ja kaikki nää. Mut siinä ohessa, niin niillä on semmonen omalainen touch peleihin ja ne uskaltaa ottaa riskejä. Et mä ajattelen niinku tyyliin Quantum Break, missä on niinku peliä,
semmoinen ultimaattinen Remedy-kokemus, missä on peli, mutta siinä on TV-sarja, niitä on yhdistetty, ajan kanssa leikkimistä, kaikki nuo jutut, uuden sukupolven tehot, ja tota, siis voiko enempää odottaa? Suomen suurin viidetuotanto, 2015 tulee olla oikeasti mahtava vuosi, kun pääsee pelaamaan Quantum Breakiin, ja kaikki pääsee kokemaan oikeasti, ja siitä tulee, siis mä uskon, ja mä oon varma, että siitä tulee yksi niinku hienoimpia pelejä, mitä on tehty maailmalla, mutta myös Suomessa. PlayStation 4 tarjoaa tällä hetkellä parhaat yksinoikeudet pelit. Meillä on koko perheelle sitä materiaalia. Siellä on Little Big Planet 3, SingStaria. Sitten totta kai kaikki parhaat pelit myös muilta julkaisijoilta, kolmannen osapuolelta, mutta PlayStation 4 näyttää vaan parhaalta. Täysin mielipuolinen despootti hallitsija Pagan Min on paitsi melkoinen huumekuriiri, myös ihmiskauppa despootti. Hän hallitsee valtiotaan julmasti, kylmästi ja voisiko jopa sanoa, että ihmisvihaavasti. Pelaaja joutuu tähän asetelmaan, jossa koko valtio on tällaisen hirmuhallituksen hallinnossa. Pelaaja joutuu tähän tarinaan ikään kuin vaivihkaa ja siitä alkaakin sitten hyvin värikäs seikkailu Nepalun vuoristoissa ja vähän lämpimissäkin ympäristöissä. Matkalla nähdään hyvin paljon erilaisia eläimiä. On tiikereitä, elefantteja ja muita erilaisia elikoita, joista osa on sitten hengenvaarallisia. Sivutehtäviä Far Cry-peleissä on ollut aina, ja niitä on myös nyt mukana. On kaikkia kerättävää pikkuroinaa, vaikka itse tarinapelimoodi onkin se koko jutun tärkein. Voisiko sanoa leipä ja peruna. Sen lisäksi on tietenkin yhteistyöpelimuoto, jossa on otettu oppia viime kerran ehkä, sanotaan joidenkin pelaajien pienimuotoista pettymyksestä. Sitä on hiottu selvästi paremmaksi ja monipuolisemmaksi, joten pelaajat pääsevät yhteistyössä kurmottamaan näitä varsin veemäisiä vihollisia eri tavoin. Jälleen kerran lähestymistapa on totta kai pelaajista itsestään kiinni. Jos haluat räiskiä, se onnistuu. Jos haluat runnoa jeepillä tai elefanteilla viholliset, käy. Valinta on viime kädessä pelaajalla.